Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. 6 jardia matkaa uusiin. Williams saa pallon, lukee blokkeja ja löytää laidasta tilaa. Ja Justin Williams tekee toisen touchdowninsa tähän otteluun. Ja näin ollen Royals tasoittaa tilanteeksi 20-20. Ja valmistaudutaan lisäpisteeseen. No sinne lentää nyt liina sitten. Katsotaan. Ilmeisesti lentää vasta tilanteen jälkeen. Tuleeko se tuosta juhlimisesta? Kyllä olettaisin, että juuri tästä on kysymys. Tuosta hidastuksesta sitä nyt ei nähty. Kuunnellaan nyt sitten Matti Mäkäräisen todennäköisesti selit. Mittautetaan sitten. No ei, tässä on mielenkiintoinen tilanne. Senhän voi mittauttaa myöskin lisäpiste potkuun. Eli Steelers voi pyrkiä tässä pakottamaan potkupistettä 15 jardia kauemmas, jolloin se onnistumisvarmuus ei enää olisikaan niin selvä. Kyllä. He ovat yhden pisteen tallella. Tuosta nyt en tiedä, mistä se, mitä siellä sitten tapahtui. Tämä nyt ei suoranaisesti tarkoita sitä, etteikö onhan, eihän se saa, onhan se tuulettaminen niin vakava asia, että siitä voi liina tulla, mutta liikaa ei tietenkään saa juhlia. Pelin jälkeen epärähmäinen käyttäytyminen, hyökkäävä joukkue numero 70. Viidennäköisen rangaistus mitataan lisäpisteyrityksestä. Ja se menee Antti Niemelälle, eli siinä sitten hyökkäyksen linjapelaaja ilmeisesti tehnyt jotain, josta syystä tuomarista on siihen reagoinut. Ja kyllä Steelers mittauttaa tämä tähän lisäpisteeseen, joten Bymanin potkukohta on tällä hetkellä 25 jardin linjalla. Joten matkaa tuonne maalihaarukkaan, eli kentän päätyyn on 35 jaardia, kun se siis lisätään tuo 10-jaardinen maalialue. Sieltä tulee snappi, sieltä lähtee potku, voima ainakin riittää ja sinne menee. Ja se ei painu haarukkaan, joten näin ollen tilanne on tasan. Steelers teki hienon ja hyvän valinnan tuohon rangaistukseen. Ja toisaalta myöskin se rangaistus nyt sitten todella karulla tavalla iski takaisin Royalsia. Kyllä siellä varmasti nyt, kun ei ollut kyseessä pelaaja, joka sen maalisuorituksen teki, niin on tullut mukaan siihen tuuletukseen. Mahdollisesti huutanut jotain siellä vastustajalle. Tätä kautta joutunut sitten kärsimään joukkue tämän koko rangaistuksen. Ja tässä tapauksessa osui nyt omaan nilkkaan aika hankalassakin paikassa, koska pisteen johto. Ilmeisesti tuossa taitaa, onko se tämä pallon spaikkaaminen sitten, josta se tulee. Yhteydessä, mutta itse pelihän oli...